Hei vaan kaikki, minun nimi on Krista Rutanen ja me on Kyproskissat ryn perustaja ja puheenjohtaja. Yhdistyksemme perusti vuonna 2022 sen jälkeen, kun olin nähnyt Kyproksen katukissan tilanteen omin silmin ja adoptoinut sieltä 3 kissaa itselleni. Kotikaupungit meillä ovat Kerava ja Kyproksen pääkaupunki Nikosia. Yhdistyksen tarkoituksena on edistää Kyproksen kodittomien kissojen hyvinvointia ja hyvää kohtelua sekä välittää tarvittaessa ja mahdollisuuksien mukaan kissoja adoptoitavaksi Suomeen. Kyproksella me teemme yhteistyötä paikallisen yhdistyksen PAPSin kanssa ja muun muassa ruokimme ja lääkitsemme 4 populaatiota, yhteensä noin 150 kissaa päivittäin. Katukissoja me leikkautamme Kyproksella noin 100 vuosittain ja löydämme koteja reilulle 100, suurimmaksi osaksi pennulle vuodessa. Koska Kyproksella on miljoonia katukissoja, eivät nämä luvut ole verrattain kovin suuria, eivätkä tietenkään ratkaisu käsillä olevaan ongelmaan, mutta havainnollistavat sitä, miltä vapaaehtoistyö näyttää paikan päällä. Tällä pohjustuksella puhun tänään teille katukissoista nykypäivän Kyproksella. Ongelmasta heidän ympärillään, auttamisestaan sekä siitä, miten kyproslaiset näkevät suhteensa kissoihin. Keräsin tätä varten kyselylomakkeella vastauksia, joista lisää myöhemmin. Sitten dionvaihto. Yes. Eli aloitetaan kuitenkin puhumalla kissakriisistä yleisesti. Kissakriisi voi olla monille ennestään tuttu termi ihan täältä Suomenkin löytöeläinpuolelta, mutta Kyproksella niin konkreettinen, ettei sitä voi olla huomaamatta, jos paikan päällä käy. Sillä tarkoitetaan siis ympärivuotista ja maailmanlaajuista kissojen hylkäämistä, joka on johtanut puolivillien kissapopulaatioiden syntyyn. Kissat lisääntyvät holtittomasti, taudit leviävät ja yleistyvät tappaen varsinkin pentuja tieltään. Kriisin taustalla on keskeinen väärinkäsitys, että kissan kuuluu saada liikkua vapaana ja että kissa kyllä pärjää yksinkin. Vaikka kissat ovat erittäin sopeutumiskykyisiä eläimiä, tämä uskomus ei vastaa todellisuutta. Pikemmin, mistä se löytyy? Näin. Ei kuulu. Se melkein siinä. Elikkä vaikka, tulis nyt jostain. Vaikka, kokeile. Kyllä se sieltä tulee. Se kuuluu tosi pitkään tosi hyvin. Nyt kuuluu. Ei kuulu. Pitääkö sitä kokeilusta toista? Kuuluuko nyt? No niin. Elikkä vaikka kissat ovat erittäin sopeutumiskykyisiä eläimiä, tämä uskomus ei vastaa todellisuutta, vaan pikemminkin saa hylkäämisen tuntumaan vähemmän julmalta sen tekijöille. Ulkona vailla hoitoa kissat kuolevat nälkään, kylmyyteen, kuumuuteen, tauteihin, liikenteeseen, petoeläimiin, kulkukoiriin sekä väkivaltaan ihmisten taholta. Katukissan elinjänodote on varsin lyhyt. Ihmisten asenne kissoja kohtaan on yksi suurimmista kriisin taustalla vaikuttavista syistä. Monet eivät yksinkertaisesti välitä, mitä näille tapahtuu. Ja jos kyseessä olisivat koirat, jotka jätettäisiin oman onnensa nojaan kuolemaan tuhansittain sairaina ja nälkäisinä, sitä tuskin siedettäisiin samalla tavalla. Kissat ovat yhtä lailla kesytettyjä lemmikkejä ja ansaitsevat saman kunnioituksen, mutta monissa tapauksissa niitä kohdellaan korvattavina, kertakäyttöisinä ja vähemmän arvokkaina. Kissat ovat luonteeltaan itsenäisempiä, joten niiden hylkäämistä ei pidetä yhtä vääränä kuin koirien, jotka nähdään usein avuttomina ilman ihmistä. Kissojen käytös hylättäessä, piiloutuminen, paikalta karkaaminen tai paikalleen jähmettyminen saa ihmiset luulemaan, etteivät nämä tarvitse apua siinä, missä koirat todennäköisemmin pyytävät sitä. Hiljainen kärsimys on helppo sivuuttaa, ja kun kissat lisääntyvät niin paljon, että niistä tulee vain numeroita, empatian taso heikkenee. Kärsimyksestä kuullessaan osa sulkee mieluummin asian mielestään kuin kohtaa sen epämukavuuden. Kaikki eivät tietenkään tee näin, mutta ihmiset, jotka välittävät ja tekevät asialle jotain, ovat vähemmistössä ja tilanteeseen väsyneitä. Sitten voisi vaihtaa dio. Noin.
Eli kissat ovat olleet osa Kyprosta jo antiikin ajoista. Myyttien mukaan kissat toi alun perin Kyprokselle Rooman keisarina Pyhä Helena, Konstantinus suuren äiti. Konstantinus tuli perustamaan useita luostareita samaan aikaan, kun Kypros kärsi kuivuudesta, joka oli johtanut paikallisen käärmepopulaation kasvuun. Käärmeet lähestyivät asuinalueita etsien vettä ja ajoivat luostarien rakentajat pois, melkein estäen nykyisen kissojen Pyhän Nikolauksen luostarin rakentamisen. Helenan ratkaisu ongelmaan oli taistella käärmeitä vastaan kissoilla, ja hän tuotti satoja kissoja saarelle Egyptistä ja Palestiinasta. Kissat pääsivät eroon käärmeistä ja luostari rakennettiin. Tähän päivään asti se tunnetaan nimellä kissaluostari, jossa kodittomat kissat liikkuvat vapaasti ja nunnat pitävät niistä huolta. Todellisuudessa kissat olivat saarella jo paljon ennen myyttiä, niin kuin Liisa kertoikin. Tällä hetkellä maailman vanhin 9500 vuotta vanha kissan hauta löytyi Kyprokselta vuonna 2004. Kyproksella on siis vahva kulttuurinen side kissoihin. Ne ovat arkipäiväinen näky kaikkialla, osa saaren elämää varhaisesta kotoutumisestaan lähtien. Nykypäivänä Kyproksen kissatilanne on todella vaikea. Viimeisimpien arvioiden mukaan tällä 1,3 miljoonan ihmisen saarella on katukissoja 1,5 miljoonasta 2 miljoonaan. On tärkeää huomata, että nämä luvut ovat arvioita, koska tarkka laskeminen on haasteellista. Kissat liikkuvat yhdyskunnista toisiin, osalla on joku, joka heitä vähintään ruokkii, pentuja syntyy kausittain ja hylkäämistä tapahtuu jatkuvasti. Vapaaehtoiset, jotka auttavat kissoja paikan päällä päivittäin, ovat tästä luvusta, kissojen määrästä, erimielisiä valtion kanssa, mutta oli tarkka luku mikä tahansa, kaikki ovat yksimielisiä siitä, että katukissoja on Kyproksella vähintään yhtä paljon kuin saarella on ihmisiä. Kissa tuotiin aikoinaan Kyprokselle todennäköisesti hävittämään jyrsijöitä, mutta nähdään monesti nykypäivän Kyproksella itse tuhoeläimenä. Kissat lisääntyvät saarella hallitsemattomasti ja kissan vapauden rajoittaminen ja asema lemmikkinä on vielä verrattain uutta. Ongelma ylikuormittaa paikallisia vapaaehtoisia ja eläinlääkäreitä, jotka uhraavat tämän ratkaisemiselle omaa aikaansa ja jaksamistaan. Valtio Kyproksella tekee kissojen eteen hyvin vähän, joten kissoja hoidetaan ja leikataan valtaosin yksityisvaroin. Paikallinen lainsäädäntö tekee mahdottomaksi esimerkiksi ulkomaisten eläinlääkäreiden leikkauskampanjatyylistä työskentelyä maassa, joten työsarkaa asioiden muuttamiseksi riittää. Katukissoja on Kyproksella valtion tasolla eniten koko maailmassa useiden toisiinsa liittyvien syiden takia. Lämmin ilmasto totta kai, kissat ainakin aikuisikään ennättäneet selviävät ulkona ympäri vuoden ja ehtivät lisääntyä vuoden aikana useampaan otteeseen. Kissat ovat myös matkailuvaltti. Saari tunnetaan kissarakkaudestaan ja kissoja pidetään nähtävyytenä. Kissoja ruokitaan ympäri Kyproksen sekä paikallisten että turistien toimesta. Ja vaikka tätä tehdään suurella sydämellä, ruokkiminen ei yksin juuri auta. Kun ruokitaan alueilla, joilla kissoja ei leikkauteta, se voi johtaa populaatioiden kasvun tahattomaan tukemiseen. Tämä luo tilanteen, jossa hyvä tarkoitus voi itse asiassa ylläpitää tai pahentaa ongelmaa pitkällä aikavälillä. Toinen keskeinen tekijä ovat paikallisten omat leikkaamattomat kissat, joiden annetaan liikkua vapaasti ulkona saamassa pentueita, jotka päätyvät kadulle. Meillä Kyproskissoilla valtaosa pennuista, jotka kaduilta pelastamme, on juurikin näitä paikallisten omien leikkaamattomien kissojen pentuja, joita hylätään jatkuvalla syötöllä ruokintapaikoille, joiden kissat ovat leikattuja. Ajatellaan, että kyllä ne joku siellä hoitaa, koska joku näistäkin kissoista huolen pitää. Todellisuudessa emme aina ehdi paikalle ajoissa, ja silloinkin kun ehdimme, emme saa kaikkia hylättyä mahtumaan vapaaehtoistemme koteihin. Sitten tuossa vaihtaa dia. Näin. Ja leikkaukset, niille todella olisi tarvetta. Kissat tekevät kerralla keskimäärin 4 pentua, joten Välimeren ympäristössä yhdestä leikkaamattomasta kissaparista tulee teoriassa vuodessa 54 kissaa, joista 2 vuoden kuluttua on syntynyt jo lähes 500 kissaa. Ja jos olosuhteet ovat suotuisat, tulee tuosta 2 kissasta 5 vuodessa 350 000 kissaa. Teoriassa toki, mutta saisi olla kauempana todellisuudesta kuin on. Kyproksella valtioille vastuu ongelmasta lain mukaan kuuluu on alkaen vuodesta 2019 tarjonnut vuosittain vapaaehtoisille etuseteleitä, joilla kissoja voi leikkauttaa alennetuin hinnoin. Ajatus on toki hyvää tarkoittava, mutta toteutus on ollut kaikin puolin riittämätön. Valtio on arvioinut kissojen määrän noin 1 miljoonaan kissaan,
ja budjetoinut kissojen leikkauttamisiin 100 000 euroa vuosittain, jolla leikkautetaan noin 2000 kissaa koko saaren alueella. Käytännössä tämä tarkoittaa parin kissan leikkauttamista per useamman 10 kissan populaatio, jos sitäkään, eikä sillä siis lopulta ole lainkaan pitkän aikavälin vaikutusta. Viime vuoden lokakuussa Kyproksen hallitus julkisti aikeensa kolminkertaista leikkauksiin osoitettu 100 000 euroa. Vaikka tämä on positiivinen askel, ei raha yksin ongelmaa ratkaise. Tarvittaisiin resursseja kissojen pyydystämiseen, yhteistyötä vapaaehtoisten, kunnallisten ja valtiollisten toimijoiden välillä, eläinlääkärikapasiteettia ja pitkäjänteistä suunnittelua. Sitten voisi vaihtaa ihan. No. Katukissat ovat niin olennainen osa Kyprosta, että ne huomioidaan myös maan eläinsuojelulaissa. Teoriassa se suojaa kissoja hylkäämiseltä ja muuta kaltoinkohtelulta sakkojen ja jopa vankeuden uhalla. Käytännössä näiden täytäntöönpano on kuitenkin harvinaista. Tutkintaan johtaneet tapaukset harvoin päätyvät syytteisiin, saati rangaistuksiin asti, eikä laki toimi kaltoinkohtelijoille pelotteena. Hyvä esimerkki tästä ovat yhteistyöyhdistyksemme PAVSin viranomaisille ilmoittamat eläinsuojelurikokset, joita on ollut yli 20 yksin viimeisen parin vuoden aikana, ja joista tasan 1 on mennyt oikeuteen asti. Kyseessä ollutta kissaa potkittiin pentuna kadulla, ja ihminen, joka tämän teki, sai 2000 euron sakon. Kissa on sitten nimetty Sumuksi, ja hän elelee tätä nykyään onnellisena kotikissana Suomessa. Vaikka tämä onkin poikkeustapaus, katukissat mainitaan silti Kyproksen laissa erikseen, ja niitä suojellaan melkein siinä, missä kotikissojakin. Periaatteen tasolla laki velvoittaa, että kaikille eläimille, mukaan lukien katukissoille, on taattava kohtelu, joka vastaa niiden fysiologisia ja etologisia tarpeita. Tahallinen pahoinpitely, myrkyttäminen ja hylkääminen ovat rikoksia. Laki velvoittaa kuntia ja valtion viranomaisia huolehtimaan katukissojen hyvästä kohtelusta ja edistämään leikkauskampanjoita, mutta käytännössä moni kunta ei täytä näitä vaatimuksia resurssipulan takia. Kypros on myös EU-maa, joten koko unionissa tänä vuonna voimaan tuleva tiukentuva eläimiä suojaava lainsäädäntö koskee myös Kyprosta. Miten tämä vaikuttaa vai vaikuttaako lainkaan, jää nähtäväksi. Sitten voisi vaihtaa pian. Eli kuten alussa ohimennen mainitsin, keräsin tätä puhetta varten myös vastauksia kyproslaisilta itseltään koskien heidän suhdettaan kissoihin. Vastanneita oli lopulta vain vajaat 100, joten otanta ei ole kovin suuri ja painottuu kissoja ruokkiviin kyproslaisiin. Valtaosa vastanneista oli siis naisia ja joko kissojen kanssa kasvaneita ja tällä hetkellä kissan tai useamman kanssa elämänsä jakavia. Suurin osa kertoi myös ruokkivansa tai muutoin huolehtivansa katukissoista. 1 vastasi vain pitämänsä kissoista, kukaan ei suoraan sanonut, että ei niistä välittäisi. Melkein jokainen kuvaili kissaa kumppaniksi, ja puolet vastaajista piti kissoja apuna hiirten ja tai käärmeiden hävittämisessä. Puolet piti kissaa ekosysteemin osana, ja puolet oli sitä mieltä, että kissojen tulisi pysyä sisätiloissa. Kyselyn tulosten mielenkiintoisin osuus onkin vapaamuotoisiin kysymyksiin saadut vastaukset. Katukissa-ongelman syiksi listattiin muun muassa Kyproksen vuosien 2012 ja 2013 finanssikriisi, joka johti valtion avun lakkauttamiseen ja vapaaehtoisten työttömyyteen, jolloin kenelläkään ei ollut varaa leikkauttaa kissoja. Valtaosa sanoi pääsyyksi valtion riittämättömät toimet sekä yksityishenkilöiden leikkaamattomat kotikissat. 1 mainitsi leikkaamattomien kissojen ylenpalttisen ruokkimisen turistialueilla. Toinen kertoi kyproslaisista suuren osan pitämän kissoja riesana ja oppineen vanhemmiltaan hylkäämään omien kissojensa vastasyntyneitä katukissojen ruokintapaikoille. Nopean kaupungistumisen katsottiin pahentavan tilannetta. Kissat ovat jääneet tiheään rakennettujen asuinalueiden jalkoihin ja siinä missä ovat ennen olleet koko yhteisön lemmikkejä, saa nyt niiden ruokkiminen näiden alueiden asukkaat raivoihinsa. Suhtautumista kissoihin verrattiin koiriin ja pidettiin paikallisen kulttuurin osana ajatusta, että toisin kuin koiran ei kissaa omista kukaan, vaan ruokkii, jotta tämä pitäisi hiiret ja käärmeet loitolla. Osa listasi yleisen empatiakyvyn puutteen ja pohti, miten kissoista välitettäisiin, kun ei välitetä kanssa ihmisistäkään. Kysyin myös, mitä vastaajien mukaan ongelmalle tulisi tehdä. Valtaosa toivoi valtiolta pitkäjänteistä, suunnitelmallista ja paremmin rahoitettua leikkauskampanjaa. Klinikoita, joilla katukissoja voitaisiin leikkauttaa maksutta, tai leikkausautoa, joka kulkisi kaupungista toiseen. Valtion rahoittamia löytyeläintaloja
sakkoja yksityishenkilöille, jotka eivät leikkauta omia kissojaan. Tietoisuuden lisäämistä ja lasten kouluttamista, toivottiin laajemman yleisön ymmärtävän katupissa-ongelmaa, sen syitä ja ratkaisutapoja. Sitten voisi vaihtaa viimeisen dian. Noin. Eli kyselyvastaukset osoittivat siis selvästi, että kyproslaiset välittävät kissoista, mutta heiltä puuttuvat välineet ja tuki ongelman ratkaisemiseen. Kyproksen kissatilanne ei muutu yhdessä yössä, mutta jokainen askel vie kohti inhimillisempää tulevaisuutta. Yhdistyksenä Kyproskissat on melko pieni toimija, mutta asettaa osaltaan painetta muutokselle. Tiedostamme, että me voi pelastaa kaikkia, mutta niin kuin sanotaan, et muuta maailmaa pelastamalla yhtä, mutta sille yhdelle muutat koko maailman. Kiitos kun kuuntelitte. Jos meitä tahtoo auttaa auttamaan, löydymme osoitteesta kyproskissat.fi.